Tuosta kitkasta halusin sanoa, että monet tuntee täällä synteettisen jään kitkaa ja se tuntuu aluksi semmoista epämukavalta. Mutta siinä, niin kuin tuossa aikaisemminkin jo sanoin, niin jäällä on myös kitkaa, sitä ei vaan tunne. Eli tässä synteettisellä jään luistellessaan, että jos se tuntuu tosi tahmelta ja kitkaselta, niin silloin on luistelussa jotain pielessä helposti. Ja sitä kannattaa ruveta miettimään, että miksi se tuntuu siltä. Ja usein pelaajat luistelee sillä sisäterällä, ei saada painonsiirtoja loppuun asti, ei päästä puristaan keskiterän päältä, vaan ollaan sisäterillä ja luistellaan teknisesti hiukan heikosti. Tai pelaajille pystytään helposti demonstroimaan se, että nyt sun liuku on sisäterällä ja liikutaan vähän sinne toisen suuntaan, jotta päästään keskiterälle ja sitten yhtäkkiä se lähteekin se alusta luistaan. Niin se on pelaajalle mahtava fiilis, että ne tunnistaa sen terän kohdat allansa. Eli ne huomaa, onko se luistellut sisäterällä vai onko ne keskiterällä. Ja silloin kun opitaan luistelemaan liukuvaiheet keskiterällä ja lähtöpuristukset keskiterältä, niin silloin saadaan luisteluun tosi paljon hyötyjä ja tämä pätee ihan niin kuin ammattilaissa asti. Ja se on synteettisen jään kitkan hyöty. Okei, siinä tulee hiki, se on raskasta luistella, mutta teknisesti siinä on paljon helpompi tuntea ne oikeat teränkäyttökohdat, kohdat ja valmennuksellisesti on paljon helpompi valmentaa kitkan kanssa.